Moikka Eeva. No moi. Miten sä päädyit musiikin pariin ja minkä ikäisenä? 7-vuotiaana aloitin niinku harrastamisen, mutta ihan pienestä pitäen käytiin isän jossain jutuissa esiintymässä laulamassa siskosten kanssa, että sitä sillä tavalla kauan sitten. Teet sä ihan ammatiksi tätä musahommaa? Tein. Ehkä joskus sit uudestaankin, en tiedä vielä. Mutta tällä hetkellä Tällä hetkellä en. En tee, että olisi sen takia, oli tosi upeeta. Upeeta tulla tänne näin. Mikä sun isoin haave on, mitä sä niinku musapuolella? No, mä en oo kauheasti haaveillut viime aikoina, mutta ehkä nyt, kun taas löysin ton innon säveltää, niin sitä kautta huomasin sitten, että niitä tekstejä kun tekee ja biisejä, niin pystyy aika hienosti käsittelemään asioita, niin että ehkä se haave sitten tällä hetkellä olisi niiden omien biisien tekeminen ja mahdollisuuksien mukaan sitten niiden esittäminen. Tämä moniäänirokki oli jotenkin loistava tilaisuus siihen esimerkiksi. Ketkä sun idoleita on? No, sanoisinko, että niinku, et lähimpänä jotain niinku esikuvaa, jos semmoista hakee, niin on ehkä... Voi että, toi oli kauhean vaikea kysymys. Mulla ei siinä mielessä ole niinku idoleita, että semmoista... Mutta esikuvia, ehkä niinku semmoiset isoääniset laulajat, niin kuin joku, no, aika kliseisesti, mutta joku Celine Dion, mutta sitten taas nykyään ehkä niin kuin nämä biisintekijät, laulaja laulun tekijät, ihan niin kuin vaikka esimerkiksi Sanni, että tullaan rohkeasti omanlaisena esiin. Niin. No mitä mieltä sä oot sit siitä, että mitähän vittua biisistä? Se on ihan loistava. Erittäin osuva.